Terve! Suurimmat osa pölystä on nyt saatu imuroitua pois ja kuten me tässä jaksossa suunnittelin, niin me ajattelin, että jos me saattaisin tämän korin nyt ainakin hiontaväriin asti. Noista paneeleista en tiedä, koska niiden kanssa on aikamoinen työ vielä, ennen kuin ne saa siihen vaiheeseen, että niihin voi alkaa hiontaväriä laittamaan. Tämä nyt on käytännössä siinä vaiheessa, että tämä pystyy laittaa vähän niin sanottua epoksipohjamaalia pikkusen ja sen jälkeen alkaa varmaan laittamaan sitä hiontaväriä sitten päälle. Mutta eipä siinä. Aletaanpa katselemaan intron jälkeen, että mille tässä aletaan. Nyt kun olen käynyt tämän imurin läpi tämän pinnan tästä, niin minä seuraavaksi pyyhin tämmöisellä ihan mahdollisimman halvalla pinnerillä tämän pinnan läpi ja sen jälkeen minä varmaan puhaltelen vielä tuolla auki. Se auki. Puhaltelen sitten tuolla ilmalasen läpi ja sen jälkeen minä varmaan pyyhin sen tuolla Sickensin M700, joka on semmoista, että sillä lähtee myös silikoni. Minä en tiedä, että kuinka tämmöisellä normaalilla tinnerillä lähtee tuo silikoni sitten pois. Että leviääkö se vai eikö se leviä. Mutta joka tapauksessa se M700 on semmoista, että sillä varmasti lähtee kaikki pois. Mulla on täällä tämmöstä vanhaa, mitähän tuo nyt on, joku vanha pussilakana, minkä me on repinyt, sillä me nyt ensiksi pyyhin tämän pois. Mä nyt ei ole niin justiinsa tämä pölyn kanssa värkkääminen, kunhan se tarttuu se maali tähän sitten pintaan, kun sitä hiontaväriä laitetaan. Kato, jos minä saan tuon tinneripurkin auki ja kaajettua sen tänne minun CRT-pumppupulloon, joka kestää muuten Brackliniäkin. Tämä pumppupullo on siinä mielessä hyvä, että tämä ei syö niin paljon ainetta, kun tällä ruiskuttelee ja sitten pyyhkii. Häkkiä säästää sen, mitä tämä vajaa 30 tätä pullo maksaa, kun ainakin tuo M700 on sen verran hintavaa kampetta, että sitä nyt ei viitti ihan litratolokulla kuitenkaan tähän holvata. No maskihan varmaan olisi hyvä pitää päässä, mutta mulla nyt ei ole, mä nyt ei niin kauheasti, että se sahaisi edes. Ei ole niin kauhean väkevää kuin tuo edellinen tinneri, mikä mulla oli. Tästä mulla on vaan korona ja hajuaisti on mennyt. Se on seuraava päivä ja teille se ei välttämättä siltä näytäkään, tai oikeastaan seuraava ilta. Niin tuossa just kävi hakemassa tämmöisen puhalluspillin. Poika oli sillä yrittänyt saada renkaisiin ilmaa omaan pyöränsä ja siinä onnistumatta. En tiedä mistä syystä. Siinä on Preston venttiilit ja tämmöisellä, niin voi olla vaikea saada ilmaa ainakaan tarpeeksi niihin kumeihin. Mutta tosiaan minä nyt tällä käyn ensiksi läpi tämän auton vielä, kaikki nuo joka paikan tavalla, että minä saan sen irtopöly nyt pois, että sitä nyt aivan hirveästi kuitenkaan nousisi tuohon maalin päälle. Vaikka tässä vaiheessa sillä nyt ei hirveästi olekaan mitään merkitystä, vaikka siinä nyt vähän pölyä tulee, koska kaikki kuitenkin hiotaan pois. Ja kaikki tosiaan nuo tuommoiset kohdat, mitkä on läpi mennyt, niin mikä läpi, missä näkyy niin sanotusti metallia, niin me maalaan tuolla RM40 nyt sitten. Ihan hirveästi sitä tuskin menee. Jos mä nyt sitä tuossa desiin sekoittelen ja ohentelen sen semmoiseksi, että se tulee tuosta pienemmästä suuttimesta läpi, niin siitä tulee semmoinen soppeli, ohut kerros varmaan tuihin sitten. Mutta ei siinä, me ollaan puhaltelemaan nytten ja jatketaan kuvauksia sitten, kun me ollaan sekoittelemaan maalia.
joudun tässä hankalassa asemassa olemaan ja koitan tiivistää tämän minun puheenvuoroni sillä sopivasti. Tosiaan nyt jatketaan tämän maalin sekoittelulla ja minä nyt käytän tätä RM40, millä me on maalannut tuon pohjankin ja apurungot ja kaikki niin tuohon niin sanottuun pohjamaaliin tai pohjamaaliksi noihin kohtiin, mitkä on mennyt pellille tai mitkä on tällä hetkellä pellillä. Ja tämä pitäisi olla hyvää ainetta siihen hommaan, nimenomaan siis siihen puhtaan pellin maalaamiseen, koska tässä on paljon ruosteinestoaineita tai mitä ne nyt on. Itse on nyt ensimmäistä kertaa, kun me on tämän tuotteen kanssa tässä pellaan, eli mitään varmaa mie en voi sanoa, mutta me on kuuluvaa pelkästään hyvää tästä muilta, jotka tällä on maalanneet niin sanottuja tuommoisia ihmisiä, jotka autoja restauroipii. Mutta joku ihmettelee tai ihmetteli, että mistä minä tätä olen saanut. Me luulen, että kaikki, jotka Tikkurilan teollisuusmaaleja myypii, niin sieltä saapii tätä. Mie itse ostan tätä Tornion väriraitista. Ne, jotka tällä seudulla vaikuttaa, niin sieltä tätä saapii. Ja täytyy nyt sen verran heitä mainostaa, että hyvää palvelua ja osaavaa palvelua sieltä saapii ja voipi käydä siellä kyselemässä näistä, millä kannattaa maalata. Mie itse tehen sitä tosi paljon. Ja en mainosta sen takia, että sain sieltä vähän sponssituotteita, vaan just sen takia, että on todella tyytyväinen heidän siihen palveluun, mitä on sieltä saanut. Mutta tämä on 4 yhteen sekoitussuhteella, eli 4 maalia, 1 kovetetta ja X määrä ohenninta. Tällehän on semmonen spesiaali oma ohenteensa olemassaan. Tikkurilla on tämmönen 1031. Ja minä nyt ohennan tätä varmaan sen 20% ainakin tuolle pienelle suuttimelle. No semmoisen noin 10% suunnilleen, vähän sillä lailla. Minä yleensä niin kauheasti laske tuota, kun minä ohennan, niin minä aina katoin, että se tuntuu ohealta tai semmoista ohkaselta tuo maali. Niin noin 10% olen ohentanut, kun on isolla suuttimella maalannut, 1/6 suuttimella ja tuon pohjan maalannut. Nyt täytyy ohentaa enää kuin minä maalaan tuolla pikkusuuttimella. Ja minä en halua niin paksua kerrosta kuitenkaan tuohon, kun mitä minä maalasin tuonne pohjaan. Ja sitten semmoinen täytyy vielä sanoa tästä, että minä luulen, että tämä on kohtuu pehmeätä tai on kohtuu pehmeätä, että jos tällä nyt pelkät apurungot maalaat nyt niin kuin minä olen tehnyt, ja siinä ei mitään muuta pinnotetta ole, niin se voi olla, että tämä menee rikki. Eli periaatteessa minun olisi pitänyt maalata jollakin muullakin maalilla vielä päälle, koska no, tämä nyt on pohjamaali ja pintamaali samassa, mutta tämä on niin pehmeätä, että se varmaan menee rikki. Me maalattiin venneen pohja, eli ensimmäinen kerros, pohjamaalikerros tällä. Ja sen takia mä oon joutunut ostaankin toisen purkin tätä. Ja sitten vettiin temaduuri siihen päälle. Onkohan se temaduuri? No se vai temalakkia. Mitä se nyt on? Sitä 90-kö se nyt oli? No jotakin kuitenkin. Niin se on kovempaa maalia kuin tämä. Minun olisi täytynyt tehdä noiden omille apurungoillekin sama juttu, että mä olisin maalannut nuo apurungot myös sillä niin sanotulla pintamaalilla, ne olisi varmaan pysynyt parempana. Mutta me voimme sitten, tai minä voin sitten jossakin vaiheessa ne maalta myöhemmin uudestaan, jos tuntuu siltä, jos ne alkaa kulumaan. Täytyy nyt seurata. Ja vielä se varoituksen sanoa, että minä ensimmäistä kertaa itse tätä käytän. En ole käyttänyt ennen itse, mutta on kuullut pelkästään positiivista tästä. Mutta ei siinä. 4 maalia, 1 kovetetta ja X määrä ohenninta ja sen jälkeen aletaan maalaamaan. RM40 olisi nyt kuivanut tuossa nyt jo seuraava aamupäivä ja
näyttää siltä, että me on kohtuu hyvin onnistunut tuossa hionnassa. Tuossa nyt ei aivan hirveästi enää näy tuossa nyt näkyy pikkusen saapi tuohon kameraankin koloa tuosta, mikä on läpi mennyt. Minä uskon, että hiontavärillä tuo peittyy kyllä tuosta sitten. Ja täällä on muutamia tämmöisiä kiveniskemäkohtia, mitkä täytyy käydä vielä pakkelilla läpi. Tuosta Tomilta justiinsa kyselin, maalari Tomilta, että miten se tekee nämä, niin se sanoi, että hän vettää vaan pakkelin tuohon päälle nyt näihin kiveniskemiin, mitkä tässäkin oikeasti on. Pakkelit on nyt hiottu ja kävi vähän niin kuin pelkäsinkin. Parista kohtaa vei läpi, eli tosta ja tuosta. Mutta me jätän ne nyt noin. Me ehkä laitan siihen 1K paukkupullosta vaan epoksia pikkusen päälle ja se saa jäädä sinne. No nyt on helppo sitten jossakin vaiheessa, jos tuntuu, että se alkaa ruostua tuolta, niin korjaamaan. Tuskin alkaa. Sinnekin on pikkusen laittanut pakkelia. Siellä oli oven tiivisti vähän sen hinkannut. Semmoiset oikein kunnon kolot, niin saahan sitäkin suoraan. Sitten mä oon laittanut tänne nämä uudet koriliimat. Eli tosta tonne noin ja samoin kuin tuolla. Sieltä oli vähän ruostetta ja oli haljennut, niin ne on nyt vaihettu. Samoin kuin tällä puolella. Tuolta oli vähän ruostetta, ei ruostetta, mutta sieltä oli haljennut tuo. Ja samoin täältä. Niihin on nyt vaihettu uudet nuo tiivisteliimat, tai miksi nyt sanotaan, koriliimat. Huomasin tuossa just, että täältä on jäänyt laittamatta, eli mä joudun tänne nyt vielä laittaa tuon koriliiman tuohon alaossa ja tonne, joten mie en pääse tätä tänä päivänä vielä maalaamaan, mutta mie huomenna sitten aloittelen tämän hiontavärin tähän maalaamaan. Sitten ollaan päästy seuraavaan päivään, ja siinä on hiontaväri oottelee. Mulla nyt on tätä varjofilleriä tässä Car Systemsin. Tätä ei kuulemma enää saanut, niin seuraavaksi mennään sitten tuolla, mutta kun mulla on melkein täyspurkki tätä, niin minä nyt tämän ensiksi kulutan. Ja tämä minä tiedän, että tällä mä olen ennenkin maalannut. Ja 5:1 suhe on tässä, tuossa oli 4:1, mutta täällä mulla on purkin kyljessä 5:1 suhteen oleva, niin minun ei tarvitse alkaa laskea sitä väärin, niin kuin minä tein tuon RM40 kanssa. Ja varasin tosiaan kopron, että minä saan tuonne kuvaillekin jotakin tuolta. Mutta ei siinä, mie palaan sekoittelemaan tuo. Mie varmaan ohennan sitä nytten jonkun verran kuitenkin. Se on aika paksua, kun se tuolla maalaa. Se ehkä paremmin tasoittuu, se ei jää niin appelsiinimaiseksi se pinta, kun sitä vähän löypii ohkaisemmaksi ainetta. Normaali tinnerillä taisi pystyä tätä ohentamaan, ainakin tuosta lukee, että on 25-30% saa vissiin ohentaakin jopa, en tiedä, tai volyymia, mitä se nyt tarkoittaakin. No niin, ja sanoisin, että maalaus on niin kauan aikaa hauskaa, kun kaikki menee niin sanotusti sillä niin hyvin, mutta tuli aika appelsiinimainen pinta tähän, vaikka me kuinka yritin vettää sen niin sanotusti
kunnolla märäksi ja tuolta paistaa läpi. Ja näkee sitä siihen kameraan, mutta se kolo mikä tuossa niin se paistaa läpi, niin en tiedä, että se saattaa olla, että se saa tuolla hionolla ehkä menemään ok. Muuta tässä nyt ei oikeastaan sillä hirveästi näy semmoista, ainakaan tästä kun peilailee, että siinä olisi kauheita koloja. Roskiahan on aivan hulluna, mutta silti. Ja sitten mä olen tuota kattoa maalaamaan, niin ihmettelin, että kauan niin loppuu paine tuosta ruiskosta, niin mulla on ollut kompura päällä, niin sitä ei tullut tuota ainetta tuonne kattoon oikeastaan. Kun tämä loppuosa kunnolla, niin se on ihan tuommoinen mattamainen tuolta nyt tuolta toiselta puolelta, tai siis semmoinen appelsiinimainen, mutta se nyt tarkoittaa vaan sitä, että se on enää hiommissa tässä sitten tässä vaiheessa. Nämä sivut meni minusta ihan ok. Näistä nyt ei oikeastaan, tässä oikeastaan siihen kameraan niin sillä on hirveästi edes kuvattua, mutta nämä on minusta sillä suht koht hyviä, että näissä ei ole niin hirveästi sitä hiomista, että hioo vain tuo niin sanotusti nätisti, mutta nuo pitää, tuo katto ja tuo konepelti, niin pitää nyt joo sitten niin oikeasti kunnolla. Tämä kylki, niin tämä on todella tasainen pelkällä tuolla hiomavärilläkin, vaan sitä ei tarvitse kuin periaatteessa vähän pyyhkästä vaan, niin se on sen jälkeen hyvä. Mutta samoin tämäkin puoli minusta näyttää kohtuu siistiltä, että sillä on vähän roskia, mutta muuten tosi hyvä tuli. Eikä nämä kylkiosat onnistu paljon paremmin maalata kuin nuo niin sanotut tasaiset pinnat. Mutta se on nyt maalattu kuitenkin ensimmäisen kerran. Nyt se olisi tuo kori ja konepelti hionta värissä ja seuraavaksi on sitten vain pelkästään oikeastaan tuon hionta. Muutama kohta pitää varmaan vielä tarkkoa, niin kuin tuossa konepelissä tuossa kulmassa oli semmonen aika iso kiven iskemä, jonka paklasin ja nyt kun sen maalasin, niin se näkyy edelleen läpi. Sitten nuo helmoissa olevat siinä tasaisella ossuilla, mihinkä ovi on hiuttanut, tai oven tiivistä, alatiivistä on hiuttanut semmoisen jäljen, niin senkin paklasin ja laitoin, niin nekin näkyy vielä läpi. Eli voi olla, että joutuu vielä tarkkomaan noita muutamia kohtia tästäkin, mutta ne on sellaisia pieniä juttuja. Niin haluan, että, tai no, sen tietää, että jos se pakkeli näkyy tuosta läpi, niin se tulee näkymään pintamaalistakin sitten läpi. Mutta täytyy nyt katsoa, että miten tuo guide coat auttaa siihen asiaan, että näkeekö niitä tuosta, että kun ei silmä tavallaan osaa katsoa, että näkyykö ne loppujen lopuksi läpi vai ei, jos se guide coat näyttää sitten. Mutta seuraavaksi me ollaan värkkäämään noita paneeleita, ovia ja takalunkaa. Ja löysin sen toisenkin takalunkan, se oli mulla hukassa, mutta se olikin tuolla mulla varastossa, se oli vaan yhden toisen oven takana siellä, niin täytyy siitäkin ottaa tuo takalasi irti ja alkaa se kanssa. Voi olla, että minä joudun senkin puhaltamaan, mutta nuo ovethan on nyt puhallettu, eli niistä on se rooste nyt kuitenkin pois, mutta niissä riittää hiomista ja värkkäämistä. Mutta eipä siinä. Tämä oli tällä kertaa tässä ja katsotaan sitten taas, koska seuraavan kerran jatketaan. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens!